Tervetuloa uuden videon pariin ja tänään teemme seriaa ennustuksen. Pahoittelen tuosta greenscreenistä, ei valo riitä ilmeisesti millään tuohon. Niin pientä häikkää tuossa minun kuvassa, mutta se ei tunnelmaa haittaa. Vedetään täältä vähän nopeammalla versiolla kuin valioliiga. Bundesliigasta on tulossa, La Ligasta on tulossa, älkää hätää. Kunhan kaikkea ehtii. Ja vielä kaikista liikoista tulossa semmoiset seuraa näitä juttuja, videot, joten tulossa on, kunhan vain ehtisi kaikki tehdä ja julkaista, niin kaikesta on tulossa. Mutta tänään lauantaina alkaa seriaa. Siellä on paljon jengit muuttunut, AC Milan viime kauden mestari. Itse suosittelen, jos teiltä Seymour löytyy, niin seuratkaa seriaa tällä kaudella, koska tästä on tulossa todella, todella mielenkiintoinen sarja. Ja tää on oikeesti siis ylivoimaisesti vaikein näistä ennustuksista, mitä tulee. Täällä on oikeesti niinku 5-6 joukkueita, jotka voi voittaa tän koko seriaan. No, 5 ehkä. 4. Mutta järjettömän tasainen sarja tulossa. Viime kaudella viimeisen ja ensimmäisen säilymispaikan välillä oli muistaakseni 3 vai 4 pistettä, joten myös tuo taistelu putoamisesta tulee olemaan seriaas erittäin kova. Mutta mennään asiaan. Lähdetään liikkeelle 3 tippuja jengistä. Ja näin. Sieltä meiltä löytyy Spezia, Salernitana ja Cremonese. Siellä on vain yksi sarja nousija, eli Cremonese lähtee saman tien takaisin juttuihin. Miksi nämä kaksi muuta? Nämä kaksi muuta oikeastaan pelastui viime kaudella sillä, että siellä oli 2 vielä huonompaa jengiä tarjolla. Ja tänä vuonna sitä ei ole, koska sinne tuli ihan fine jengit nousi ylös, ja sieltä ainakin muutama jengi, tai no, kohta näette mitkä jengit sieltä säilyy, niin varmasti taistelevat säilymisestä, ja mun veikkauksen mukaan pitävät paikkansa seriaas. Tuossa siis alaspäin lähtevät jengit. Mennään 13, 14, 15, 16, 17 tilat. Ja näin, sieltä meiltä löytyy tosiaan sarjanousijat Lecce ja Monza. Lecce on tuttu seriaa jengi ja tehnyt muutamia ihan mielenkiintoisia hankintoja jopa tälle kesälle. Ja uskonkin, että he pystyvät ton Salernitana ja Spezian ohittamaan sarjataulukos. Monza, Berlusconin jengi. Ensimmäistä kertaa seriaassa historiassa Monzasta löytyy rahaa. Siellä on nähty Balotellia, Boatengia, vaikka ketä tuolla Serie B:n puolella. Monza tulee pysymään. Niiltä löytyy rahaa seriaassa. Sitä rahaa nyt ei kaikilla joukkueilla ihan hirveästi ole, varsinkaan koronan jälkeen ollut monella joukkueella taloudellisesti semivaikeeta, niin Monzalla rahaa löytyy, ja mä uskon, että seriaassa ja Italiassa sillä rahalla kyllä pysyy liigassa. Sillä ei välttämättä mestaruutta voiteta pitkiin aikoihin, mutta sillä pysytään ainakin seriaassa. Joten Monza kannattaa muutenkin ottaa ehkä seurantaa noin joukkueiden puolesta tälle seriakaudelle. Empoli, Sampdoria, Bologna siellä missä ne normaalistikin on. Ei mitään yllätyksiä heidän kohdallaan. Mennään sijat 8, 9, 10, 11 ja 12. Ja tästä porukasta Fiorentinaa olisin halunnut nostaa ylemmäs, mutta ei sitten riittänyt Bolsonit siihen. Fiorentina olisi voinut laittaa jopa tonne europaikoille. Ja Sassuolokin siellä välillä on pyörähtänyt. Torino vähän mielenkiintoisessa kohdassa vaiheessa tällä hetkellä jenginä. Joten
Fiorentina, jos Jovic ja Ikone toimii tuolla yläkerrassa, niin voi nousta jopa korkeammille sijoille. Ja vähän ehkä jopa toivonkin, että nousevat tuonne europaikkoja hätyyttelemään. Verona Udinese, siellä ei ihan riitä tuota europaikkataisteluun runko. Ei vaan valitettavasti millään riitä. Mutta Fiorentina myös semmonen, tein kyllä toisaalta semmoisen videon vielä, että seuraan näitä ja siellä varmasti Fiorentina on, mutta sanon sen tässäkin, että Fiorentina kannattaa ottaa seurauksia seriasta tällä kaudella. Mennään, kuka ottaa konferenssiliigan karsintapaikan? Sieltä meiltä löytyy Napoli, ja kuten mä aikaisemmissa videoissa sanoin, niin mä vähän ennustelen Napolin pientä tippumista tälle kaudelle. Mertens, Insigne ja Koulibaly, kaikki lähtenyt. Kärkihyökkääjä Osimhenin kanssa oli viime kauden lopussa jo vähän ongelmia. Fabian Ruiz on huhuttu PSG, jos se vielä tuosta keskentältä lähtee, niin kyllä Napolille tulee vaikea kausi olemaan tuonne kärkisijojen taisteluun. Ja veikkaankin, että Napoli hieman sukeltaa tulevalla kaudella. Se on tämmöinen ehkä kovin ennuste tästä setistä. No, niitä on kyllä kovia tulossa vieläkin. Mennään Eurooppa-liigapaikka sieltä. Siellähän meillä on Lazio ja Atalanta. Nämä nyt voi olla toisinpäinkin. Mutta nyt ne päätyy olemaan näin, että Lazio ylempänä, Atalanta alempana. Siellä on Immobile Laziossa maalitakuu vielä vuoden kaksi sen jälkeen aikaa, kyllä bensa loppuu Immobileiltäkin. Toisaalta sitten taas Lazio heikkous se, että yhden miehen vastuulla pitkälti toi homma. Milikovic Savicista puhuttu Lazios paljon, että onko siirtymässä johonkin toiseen jengiin, ja jos hän lähtee, niin kyllä varmasti vaikuttaa Lazioon aika paljon. Joten tämän näköinen tämä nyt on. 5-6-7. Voi ne kääntyy ihan ympärikin, mutta mä jotenkin veikkaan, että Lazio ja Atalanta myös ohittaa Napolin sarjataulukossa. Ehkä jopa Fiorentinakin. Aika rohkea veikkaus, mutta mennään niille. Mennään neljän kärkeen. Ja näin. Täällä meillä on neljän kärki. Ja lähdetään yksi kerrallaan ylhäältä alas. Mestaruuskrapula on tarjolla siellä 4. Eli AC Milanin tiputan jopa neljänneksi. Mun mielestä muut joukkueet yläpuolella on parantunut niin paljon kesän aikana. Tosin AC Milankin tehty tosi mielenkiintoisia hankintoja ja hyviä hankintoja. Ja jotenkin veikkaan, että pikku krapulan tynkää, että viime kauden mestaruudesta on. Siitä edestä on sen verran aikaa, että nyt jäädään olemaan näppejä. Toivottavasti Milan menestys Euroopassa edes jokseenkin pitkälle. Mutta valitettavasti Serie A:ssa niin tosin todella tasainen tulee olemaan tämä neljän kärki tällä kaudella. Mutta veikkaan, että nuo isot pelit ratkaisee tällä kaudella aika paljon ja niistä pitää Milanin ottaa isoja pisteitä. Milan nelosena. Kolmosena. Totta kai Rooma. Mä vähän oinastelin, että olisinko uskaltanut laittaa Rooman jopa kärkeen. Voisiko Mourinho tehdä niin mahtavan tempun, että hän veisi Rooman ihan mestaruuteen asti, niin en ihan jaksa uskoa, että materiaali riittää. Abrahamin pitäisi aikamoisesti pistää palloa maaliin, jotta se tapahtuisi, mutta ei sekään välttämättä ihan liian kauas jää. Ja Mourinho on kuitenkin the special ones, joten sieltä voi tulla aikamoista yllätystä vastaan. Mennään noin kaksi ylintä samaan aikaan, niin, koska muuten jännitystä ei ihan hirveästi tuu. Mä laitoin nää näin päin. Inter voittaa, Juventus toinen. Juventus taistelee kyllä kynsihampain mestaruudesta. Menetti De Ligtin, mutta on saanut huikeita pelaajia kesän aikana. Pogbaa, Di Maria. Bremer tuli De Ligtin tilalle puolustukseen Torinosta. Kostic tuolta Frankfurtista ja vielä odotellaan, että tuleeko esimerkiksi Debye
Barcelonasta YMS Juventukseen, joten Juventus tulee kyllä taistelemaan tuosta mestaruudesta aikamoisen isosti. Mutta Milani jäi viime kaudella ihan muutaman pisteen päähän mestaruudesta. Nytten sinne Lukaku vielä kärkeen takaisin. Lukaku toimi Milanis ihan järjettömän hyvin. Oli ehkä Euroopan kovin hyökkäjä edelliskaudella Milanissa. Ja se keskikenttä on niin kova. Brozovic, Barella, Şalhanoğlu. Jos se rikotaan vielä, jos joku heistä myydään. Jonkin verran on ollut niistäkin huhuja, että Brozovic voisi olla liikkumassa, mutta en jaksa uskoa. Niin Milan tulee olemaan kova. Alexis Sanchez sieltä lähti, mutta se nyt ei ihan hirveä ongelma ole jengille. Tässä on mun veikkaus. Milan 1, Inter Milan, 1, Juventus 2, Rooma 3, AC Milan 4, Lazio 5, Atalanta 6 ja 7. vasta Napoli. Kerro tuohon alas kommentteihin, että minkälaiseen järjestykseen sä laittaisit seriaa. Sanotaan nyt vaikka kärki nelikon tai kärki kuusikon. Ja kerro tästä kanavasta. Ja kerro tästä kanavasta yhdelle sun kaverille, joka tykkää futiksesta. Niin se on helppo ja ilmaista tapaa tukea kanavan toimintaa ja saatte jatkossakin jalkapalloon liittyvää sisältöä näin usein, kun kerrotte tästä kavereille myös. Kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavan todennäköisesti Bundesliga-ennustuksen parissa.